Heipä hei! Sitten taas palataan Bababuin kanssa asiaan, eli mä oon Arni Metsä, Pokerimanialta. Ja palataan MTT-pelien maailmaan. Et siellä on näköjään keskusteltu tästä grindaajien ammattiyhdistystoiminnasta. Voi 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 voi! Se on kyllä se, että MTT-pelaillahan homma on hyvin nykyään, kun on tauot on käytännössä jokaisella saitilla, tauot alkaa viittavaille. Ja hyvin harva turnaus on myöskin tehty niin, että ne alkaisi justiin sen tauon aikaa. Eli hyvin moni MTT-turnaus on tehty niin, että siinä on sitten hyvä aika. Ja se, että sitten taas joskus kun oli se, että MTT-peleissäkin tauot alkoi aina tunnin päästä siitä, kun turnaus oli alkanut. Ja tämä ei niin kuin nyt, tästä ei puhuta mistään esihistoriallisesta ajasta, vaan tyyliin 2012-2013 oli vielä ihan yleistä se, että MTT-peleissä tauot alkoi vasta, tai alkoi tunti siitä, kun oltiin aloitettu pelit. Ja siellä on toi Kaleon kommentoinut, että sitä on miettinyt välille, että olisiko järkevä tehdä noin tauoilla alkaa, että MTT-sittarit alkamaan myös vasta tasalta. Ja se, että joskus typerää, kun alkaa muutama uusi peli, kun muut menee tauolle, niin se on näitä, että useimmiten myöskin se, että vaikka alkaa muutama uusi peli silloin, kun muut menee tauolle. Että itse esimerkiksi silloin, kun MTT-sittareita pelannut, niin silloin ihan mielellään on rekisteröinyt sen ajan, kun että vaikka tauolla alkaisikin pelejä, niin se ei oikeastaan haittaa niin kauan, kunhan vaan muistaa jättää timebankin käyttämisen välistä, eli sitä auttaa sit kaikista peleistä siksi aikaa, koska sitä saa vaan todella paljon hyviä pelejä auki, ja tosi moni lopettaa pelien avaamisen tauon ajaksi. Ja se, että tuolta Julospro on kysynyt, paljon 18 minuutin average duration on, niin me puhutaan jostain 35 ja 40 minuutin väliltä. Mutta se, että 18 mäneihin on tehty joka toisen tunnin tauot sitä varten, että on saatu semmoinen balanssi siihen, että on kuitenkin tilanne, jossa semmoisia pelaajia, jotka haluaa ottaa MTT-setteihin 18 mäneen ja mukaan, pystyy sen tekemään ja saa sitten joka toinen tunti tauon joka tapauksessa. Ja sieltä Kauris kommentoikin, että itse lopettaa regimisen 50 minuutin kohdalla. Ei se mitään, niin tekee monet regutkin, mutta se on just se, että mitä varten sitten siinä kohtaa olisi vielä hyviä pelejä tarjolla. Mä en ollenkaan mieti mihin aikaan mä rekkalle, mä vaan napsuttelen. Se on tosiaan, jos ei pelaa MTT-sittareita, vaan pelaa noita, jotka on aikatauluihin merkitty, niin sieltä harvemmin löytyy mitä ansaa. Et joskus on ollut sitä, että joillain saiteilla on pelit alkanut sillä, että jos vaikka alkaa varttia ennen pelit, tai varttia vaille pelit, niin joskus ne on mennyt sen tauon kanssa päällekkäin. Mutta mun mielestä niitäkin on karsittu todella paljon. Että sitten on jotain, että huomaa, että chatissa porukka valittaa, että no vastahan tässä on päässyt pelaamaan ja heti lähdetään tauolle. Mutta multitablaille tosi hyvä juttu, että saadaan taukoja pidettyä. Joo, on se kyllä hyvä. Ja Twitchin chatissa on kysytty, onko kurkopari helppo käsi pelata? Totta kai, totta kai. Merkkejä keskelle. Ja sitten vaan odotetaan, että tulee S-floppiin, että voidaan päästä tilanteeseen, jossa se ei ole enää kovin helppo käsi pelata. Ja Kauris sanoo sitten, että jos sieltä yksi alkaa, niin sitten alkaa eka käsi on naulat ja menee sitautissa. Toisaalta sille ei ole kauheasti väliä, koska tosi moni muukin on sitautissa, että ne nauloille ei kauheasti valueen välttämättä saa. Eikö se naulot ole vähän huonot aina turnauksen alussa? Miten niin? Mulla on ainakin huonoja kokemuksia. Mä en osaa foldata niitä. No, siis hyvin harvoin on tilanne, että me haluttais nauloja kipata. Muistan vaan tuossa, kun oli toi Vinamax Series, niin sitä, joku niistä oli se joku 10 euron re-entry, mitä pystyi pelaamaan monena eri päivänä, niin ensiksi mä kahtena vai kolmena päivänä ässillä ulos, kun siellä oli alkupuolella oli porukka tietysti maksaa kaikki korotukset, että oli semmoinen setti. No, noikin on sitä, että
sitten jos on just se, että vetää jonkun isomman pelin, että jostain satelliitista napsauttanut isomman pelin ja sitten menee siitä vetämään ässillä ulos, niin eihän se kauhean voittajafiilis ole silloin. No. Mutta noin nyt oli noissa tuollaisia pikkuturnauksia. Kyllä sitä sitten vaan aina miettii, että pitäisikö näistäkin osaa luopua, mutta useasti ja niillä saa sitten sen stackin myös itselleen sitten, että muistaa vaan ne huonot kokemukset. Joo. Jos sitten palataan näihin, että meillä oli jonkun verran kesken täällä näitä, mitä on vedetty sitautista ja mitä ei, niin tämä on yksi käsi, jota mä en välttämättä usko, että on vedetty sitautissa, mutta mun mielestä on yllättävän tärkeä. Varsinkin sitten se, että kun on spinnari taustaa, niin tämmöisiä tilanteita tulee harvemmin. Ja tämäkään ei vielä ole finaalipöydässä, mutta todennäköisesti ollaan todella pitkälle jossain pelissä. Et meillä on stackit on aika isot tässä kohtaa. Tuossa tämä taisi olla Winamaxin peli ja siellä useimmiten alkustäkit on aika isoja, niin kyllä tämäkin on pitkällä kuitenkin, että taitaa olla vähintään 16-kertainen aloitustäkki tässä kohtaa, se on pienin stäkki. Niin. Ne on muistaakseni Vina suuri, jos onko ne 10 tai 20 tonne. Mutta tämä on sellainen, missä mun mielestä monet pelaajat, jotka ei ole kattonut tätä, kattonut rangeja, tekee virheitä. Et jos meillä on 4 isoa blindia ja meillä on tilanne, että jos meillä on 4 isoa blindia kädessä ja meillä on tilanne, että meillä on antet mukana pelissä, niin ne ranget, mitä me voidaan puskea, on yllättävän laaja. Tälläkin, kun me katsotaan tätä, että minkälaisella rangeilla vihujen pitäisi kopata, niin voin esimerkiksi vakuuttaa jo tässä kohtaa, että jos menet painamaan 4 isoa blindia, niin iso blindi ei ota millä tahansa kahdella kortilla kiinni. Ja jos me katsotaan, että vihujen tarvitsisi ottaa siis kiinni ihan todella, todella laajalla rangella, niin se, että me nähdään silti, että me pystytään vielä painamaan esimerkiksi jotain 10-6-suitin tyyppistä kättä, rouva-kakkos-suitin tyyppistä kättä. Ja rouva-10-oppari on todella hyvä käsi painaa, jopa todella laajoja rangeja vastaan. Ja mä uskon tässä kohtaa, että vihut on keskimäärin paljon tiukempia. Eli tämäkin on kohta, missä hyvin helposti päästään häviämään tyyliin 2% price poolista, jos me lähdetään kippaamaan tämä 4 isoa blindia syvänä. Ja useimmiten, kun mä näen virheitä, niin on sitä, että saatetaan puskea jotain niin kuin S2 pusketaan ihan selkeästi, mutta joku 97-suittarit, 87-suittarit jää paljon yleisemmin puskematta, vaikka ne kädet on, käsi on kuitenkin loppujen lopuksi todella solidi. Ja semmoinen käsi, joka ei käytännössä ole ikinä dominoitu. Mikäs käsi meillä tässä oli? Ollaanko me? Meillä on rouva-10-oppari tässä kohtaa. Ollaanko me miten, missä positiossa ja miten tämä on mennyt? Eli tässä näkyy, että meillä on 9 pelaajaa pöydässä. Sä oot tässä kohtaa MP2 vissi, eli sä oot 4, joka toimii. Sulla on 5 pelaajaa takana. Joo. Olisikohan tämä muuten nyt yksi käsi, kun mä striimasin joku siellä, mulle antokin otti, että akkakymppi olisi pitänyt puskea. Tämä on vaan semmoinen, että tosiaan voi ajatella, että akkakymppi tehnyt paljon voi olla. Mutta tässä kohtaa, kun me katsotaan tätä, niin tämä on todella merkittävä. Ja taas jos sitä lähtee katsomaan, että periaatteessa kuinka paljon noin 2 pinnaa on, niin jos siellä on toi 2,3 miljoonaa chippiä, niin me puhutaan tuossa kohtaa sit jostain lähemmäs 40 tonnin erosta chipeissä. No. Ja se on paljon, että se on niinku periaatteessa 1/5 chipeissä, mitä saadaan eniten. Ja tää on veikkaan, se, tää on nämä on kaikki varmaan juontaa siitä, että me pelaan liikaa pöytiä. Aika moni asia juontaa siitä, että pelataan liikaa pöytiin, mutta erityisesti näe, että mitä sitten pusketaan jostain keskipositioista, just tämän rouva-10-oppin tyyppiset kädet, niin sanoin, että tosi moni tekee virheitä, kun siirtyy peleihin, missä on antet, ja sitten siirtyy peleihin, missä on pieniä stäkkikokoja. Sieltä jo kommentoi, miten näissä ei muuten ole Vinan käsi, ja tähän PokerStarsin käsi vielä. Joo, mites Eikö sitten vissiin muuttuuko, jos ollaan lähellä bublea tai jotain,
muuttuuko näissä sitten se, mä mietin sitä, että... Kyllä se jonkun verran muuttuu, että minkä verran me voidaan ottaa riskejä. Se riippuu ihan siitä, että kuinka iso se ensimmäinen hyppäys on. Mutta useimmiten, jos meillä on 4 isoa blindia, niin useimmiten me myös päästään sit kuplasta lävitte. Lävitte myös todennäköisemmin, jos uskalletaan ottaa riskejä stackin kanssa. Tässäkin ollaan selkeästi ollaan niin toiseksi pieni stacki pöydässä. Joo. No. Pöydässä, et jos on vaikka, sanotaan, että tässä kohtaa tarvitsisi jonkun 5 pelaajan vielä tippuun, niin hyviäkki ollaankin sitten siinä tilanteessa, me vaan lähdetään odottaa, että joku tippuu, että mehän foldataan meidän koko stacki sit muille. Muille, ja se ei oikeastaan ikinä ole kiva. Et näissä MTT-peleissä, niin näissäkin on se, että on jossain kohtaa sanonut, että MTT-hän on, tai muutenkin turnauspokeri on äärimmäisen helppo peli, että tehdään vaan jokaisessa tilanteessa sellainen päätös, mikä kasvattaa turnausosuutta eniten. Joo. Ja täytyy me katsotaan, että mitä on tämmöistä rouvapari, niin siitähän nyt ei ole paljon kattomista. Samoin joku S-jätkä suitti buttonit tai SP:stä, niin en usko, että teikäläinen jättää pelaamatta. Tämä on semmoinen käsi, että vaikka olisikin sitautti, niin tästä sietää saada jonkun verran raippaa kuitenkin. Et SP:stä kurkokymppi oppit noin pienellä stäkkikoolla, niin tuossa annetaan todella paljon tasotusta vastustajille. Joo, S5 on pusko. No toi S10. Mä mietin, no joskus mulla tulee tommosia tapauksia, että on niin kuin hirveästi korotellut peräkkäin. Sitten jos tulee joku marginaalinen käsi, mä en tiedä, onko tää nyt semmoinen välttämättä, mutta... Niin sit sitä, jos sulla on niin kuin, sä oot 2-3 edellistä kättä reissannut, ja sit jos tulee joku tommonen, niin... Välistä jättää, vai toi en mä nyt enää viiti, että kohta sieltä joku pelaa vastaan. No kun mä en edes tiedä tossa että ottaako vihut silloin kevyemmin vai ottaako vihut raskaammin kiinni. Joskus taas on sit se, että myöskin ihan yhtä looginen kuin se, että vihut olisi, että no nyt jossain kohtaa on pakko ottaa kiinni, niin myös tulee toinen puoli, että no voihan sillä nyt 2 kertaa peräkkäin bluffi olla, mutta ei sillä nyt 3. ja 4. kertaa enää voi olla. Sun äänenvoimakkuus kuulemma vaihtelee PS tuolla sanoo. Se voi taas olla näitä konekohtaisia. Kun... Se voi olla tämmösiä, että vähän heilahtelee. Mä en tiedä, kun Skype on, niin onks mulla itse asiassa Skypessä jotain hölmöyttä päällä. Ton osalta, että säätääkö Skype mun mikrofonin asetuksia? Ei pitäisi säätää. No sieltä voi muutkin kommentoida, onks muillakin sitten? Sieltä voi muutkin kommentoida, onks ongelmaa tai onks vaikea seurata sen, mutta odottaa, että se johtuu siitä, että on Skype auki, mitä ei normaalisti ole. Ja Markus yl sieltä sanoo, että tanks sitout on huonoin mahdollinen laini, saattaa nyt seuraavakin käsi vahingossa sitoutissa. Joo, nää on vaikeita. Tämä rouvakutonen, tämä me katsottiinkin jo, että täällä oli tosi löysä vihu vastassa, mutta silti kun me katsottiin sitä, niin siinähän me muistimme, vaikka meillä on 75 pinnan range ja se on 75 pinnan ottava iso blindi mukana, niin se olisi silti pusku. Mites sitten toi S9, onko toikin pusku? S9 on, sanoisin, että tämä on pusku ja tämä on aika selkeä pusku. Eli jos me katsotaan tästä käsi, että minkälaiset tilanteet tulee. Itse asiassa toi S10 offparit UTG, niin tohon pitää vielä palata, koska siinä on tärkeä juttu vielä mukana. Eli se, että... No, nyt me joudutaan hetken aikaa odottelemaan. Mulla tuli muita ajatuksia mieleen, että S10 offin osalta, niin...
Tämä Siinä on on aika pieni stäkki kyllä. just tämän stäkkikon takia, tämä on todella tärkeä käsi painaa, kannattaa kädet UTG:ssa. Ja mä painaisin tässä kohtaa, mä painaisin laajemmin tämän S10, kuin mitä tämä range sanoo. Ja tämä johtuu ihan puhtaasti siitä, että jos me katsotaan meidän tilannetta stäkin kannalta tässä, ja mitkä on sitten todennäköisiä jatkovaihtoehtoja, niin jos me kipataan tämä käsi, niin seuraavaksi meille tulee iso blindi. Jos me seurataan kippaamaan, niin meillä on 1,1 iso blindia mennyt. Jos me otetaan seuraava käsi vielä kippaamaan, niin kun me ollaan napilla, niin meillä on 3,8 iso blindia. Ja sitten alkaa jo mennä siihen, että meillä alkaa olla tosi ikävät tilanteet sen osalta, että kuinka paljon meillä on kippiosuutta enää muihin pelaajiin sillä 3,8 ison blindin stackillä. Eli tässä kohtaa, kun meillä on noin 5 iso blindia, niin tässä kohtaa pitäisi myös miettiä sitä, että saadaanko me pidettyä meidän stäkki paremmin aseena siinä, että me tässä kohtaa otetaan vähän enemmän riskejä. Joo, on toi kyllä selkeä pusko. Et tää on semmonen mikä, ja tästä S9 oppit, niin tämähän oli hyvä kattoo. Eli kutoppista meillä on 3 pelaajaa takana. Ja me katsotaan täällä näin, että jos vihut pelaa täydellisesti, niin niiden ranget on aika laajat ottaa kiinni tuolla. Eli se käytännössä nämä ranget tulee pitää sisällä niin kuin käytännön kaikki S:t, kaikki taskuparit, kaikki Broadway-kädet vähintään. Ja mä sanon, että se on laajempaa kuin mitä yleensä. Ja tää on kans tilanne, että mitä enemmän vihut kippaa, sitä parempi tilanne tää on meille. Elikkä tässä kohtaa liian aktiivinen kippailu tulee helposti hyvin kalliiksi. Eli tässäkin kohtaa se, että tää tilanne voi olla hyvinkin lähelle sitä, että tässä kohtaa on parempi painaa lähelle tyyli jokainen suittarirouva. Ei nyt ihan, ehkä ihan jokainen oppari kurko, mutta kuitenkin se, että täällä on uskoakseni paljon käsiä, mitä pystytään painamaan keskimäärin vihut pelaa tiukemmin näissä kohdissa vastaan. Jos mä heitän tähän semmoisen arvion, mitä yleensä löytyy sit tässä kohtaa. Ja tää nyt menee enemmän semmoiseen MTT-sittaripuolen rangeajatukseen. No, siinä mielessä hyviä pelejä, että silloin on enemmän ajatusta sen osalta, että aina tilanne on yleensä sama. Ja Kale on sanonut, että 9 hengen pöydässä ei välttämättä puskisi ATO-kädessä heikompia AXO-käsiä, mutta 7 kädessä lienee ok. Ja Kaleonillekin vielä se, että siinä on kuitenkin tilanne, että meillä on vain 5,5 isoa blindia siinä kohtaa. Siinä on antet pelissä, niin hyvin usein pienimmätkin S:t tulee kyllä kannattaviksi. Et varsinko meillä ei ole suuria ICM-rajoituksia. Ja tosiaan tässä, jos me lähdetään katsoa, että vihut on tiukempia, niin sitten se, että sieltä löytyykin itse asiassa yllättäen paljon käsiä, mitä voidaan painaa. Mutta kurkokakkosoppi on vieläkin hyvin rajoilla. Eli nähdään hyvin se, että minne suuntaan nämä kädet tai minne suuntaan nämä ranget oikein laajeneekaan. Joo, mä kyllä nyt ala uskoa, että toi on taas sulla noita sitauttikäsi, koska kyllä mä, jos mä vaan oon huomannut, että mulla on noin vähän 5,5 vaan, niin kyllä mä pitäisi olla tajuta, että ne blindit syö jo siitä aika leijona osa, että pusketaan kaikki. Joo, siis tämähän on taas näitä, että tämä on vaikea spotti siinä mielessä, että nyt me ollaan tässä kohtaa, me ollaan kädessä, missä sulla on 10 isoa blindia. Ai niin, tämä oli se 10. Joo, tässä on 10 isoa blindia, ollaan kutoppissa. Tässä on tilanne taas se, että meillä on vain 3 pelaajaa takana, ja se, että kuinka usein ne pelaajat ottaa kiinni, niin just se range vaihtelee siitä 35 ja noin 70 pinnan välissä, mitä me voitaisiin painaa. No. Ja sieltä Paistisilli sanoi, että jos on päättänyt pelata, niin en mä silti laita softaa kiinni, jos pöydissä on paljon reguja tai hyviä pelaajia. MTT-pelit on siitä kivoja, että sun ei oikeastaan ikinä tarvitse miettiä pelinvalintaa MTT-peleissä.
vaan aina voidaan käytännössä regata, että se on hyvin vaikea löytää MTT-peli, mitä hyvän regun ei kannattaisi pelata. Ja sitten sekin, että jos on päättänyt pelata, että vaikka olisi peli, missä tarvitsisi enemmän pelivalintaakin, niin kyllä on aina se, että kannattaa miettiä sitä, että onko jotain parempia pelejä sillä hetkellä tiedossa. Tai sitten se, että kannattaako odotella hetken aikaa, että saa kannattavia pelejä, kun tässäkin on taas se, että turnauspeleissä ja käteispeleissä on vähän eroa siinä, kun turnauspelissä, kun sä meet turnaukseen, niin silloin sulla on käytännössä sulla on sopimus silloin se, että sä pelaat vähintään sen koko oman binis. Ja silloin, kun sä pelaat sen koko oman binis, niin silloin se tarkoittaa sitä, että useimmiten me halutaan pelata niitä binejä vaan siinä kohtaa, kun me tiedetään, että tehdään voittoa. Ja Kale on sanonut tuossa hyvin, että jos siellä on vakiopelejä, yksinkertaisesti liikaa reguin, niin turhan on NG. Ja pelaa esimerkiksi pienemmän binin pelejä, todennäköisemmin saa paremman tuotto-odotuksen. Tuossa on kanssa ihan pointti, että jos omissa peleissä on paljon reguja, niin sitten kannattaa miettiä sitä, että teenkö mä enemmän rahaa siinä, jos mä pelaan pienempiä pelejä. Ja samalla saa vähemmän stressiä ja todennäköisesti, jos, varsinkin jos on tilanne, että on tosiaan vaan se, että omat pelit on niin regusia. Niin. Juulas Pro on myös hyvä pointti. Pointti, että se on täysin mun palkkaa riippuen, että pelaanko parempiani vai huonompiani vastaan. Et parempia vastaan voi olla välillä kiva pelata, että lähtee haastamaan, mutta sitten se, että jos ammatikseen pelaaja valittaa ainoastaan parempia pelaajia vastustajakseen, niin täytyy sanoa, että siinä vaiheessa kannattaa olla todella se syvä kassa, että jos lähtee ainoastaan niitä parempia pelaajia haastamaan. Ja siellä on Twitchin chatti, siellä Samsomille hyvää iltaa. Ja siellä on taas puhuttu näistä naulakäsistä. Joo, kyseinen herra taitaa olla mun striimin seuraaja, muistetaan ainakin tuttu nikki. Ja taitaa muidenkin striimejä katsella. Se on aina kiva. Kiva, että löytyy seuraajia. Sen mä muistan, että sä oot saanut sen 50 seuraajan haamurajan rikki, mitä sä siinä... Joo, tos viime viikon loppuna. Joo. Sitten ei kauan aikaa olekaan sitten. Joo, ja arvottiin huimat $50. Oho. Menikö meikäläisille vai oliko... Oli se jo joku pokerimanialainen, pisti siellä viestiä. Hyvä. Ja lupas laittaa parikymppiä hyvän tekeväisyyteenkin. Se on kanssa mukavaa. Menee hyvään hommaan. Joo. Ja Kale on sanonut, että tuskilla käkyssäkään on erilainen tilanne, että jos se on normitasolla vaan kehnoa pöytää, niin menee pienempään kattelee. Tietysti myös käkyssä on ero, että sä pääset sitten käkkypöydästä, vaikka se pöytä olisi huono, niin sun on kuitenkin helppo päästä siitä eroon. Jos oikeastaan saman tien, kun sä huomaat, että se on huono. Taas sitten tosiaan sittaripelissä tai turnauspelissä, että jos sä oot mennyt huonoon peliin, niin sun on pelattava se huonokin peli loppuun saakka. Ja käytännössä silloin sä pelaat aina kokonaista vinistä. Käteessä on se riski, että sä tilttaat siellä huonossa pöydässä, että sä et tajun lähteä. Mä luulen, että käteessä monilla on se, että ennemminkin tiltataan tosi hyvissä pöydissä. Eli sit taas kun on tosi hyvä pöytä ja hävitään muutama vini jollekin heikommalle pelaajalle, niin sit siinä kohtaa pistetään ne tulvaportit kokonaan auki. Niin, tai yleensä sitä kuvittelee, että tuohon kaveri on heikompi pelaaja, vaikka välttämättä ei olekaan. Ja Juulost Prolla hyvä kommentti toikin, että oli juttu, jos Sointula totesi jotenkin, että jotkut pelaa itseäsi parempiin vastaan, kun haluaa kehittyä, ja ne, jotka haluaa kehittyä liikaa, menee poikki. Toi on hyvin sanottu. Mut tosiaan muistaisin, että me ollaan noita spinnareita, me ollaan spinnareiden kanssa käyty tämän Hold'em Resourcen laskinta lävitte. Joo. No. Niin, täältä löytyy kuitenkin aika hyvin tämmöistä, joku S-kurko oppi UTG, niin tämähän nyt on ihan selkeä. Mutta joku 10-7 suitti, että tämä on taaskin todennäköisesti ihan yhdestä ja samasta pöydästä, missä me ollaan taas siinä 4 ison blindin. Joo, hetkinen, pöydä. Nyt mä itse asiassa jotenkin, mä muistan, että saanko mä tostakin. Tämä on varmaan se sama turnas, kun mä taisin siellä streamit chatissa saada noottia. Akka kymppiä.
Sekin muuten on todella hyvä pointti siihen, että jos itse striimaa, niin se, että voi saada hyvin tosiaan myöskin omaan peliin kommenttia, varsinkin jos on asioita, mitkä on enemmän auki. Joo, tämä on kyllä jo se sama niin, turnaus. Niin joskus ainakin, että meillä on ollut aika asiallista porukkaa. Muistan, että aika monen striimissäkin on asiallista porukkaa ollut. Joo, ei siellä ole ikinä ollut mitään ongelmia. Mutta tämä on myös sellainen käsi, mikä monelle menee helpommin ohitte. Sellainen kymppiseskä suittari. Mutta mä kyllä muistan, että mulla oli joku idea, että yritinkö mä foldailla jotenkin rahoja. Joku tuossa on ollut. No, oliko se joku finaalipöydän puble tai jotain vastaavaa. Mutta tietysti, kyllähän niistä olisi tietysti varmaan niin nyt kannattanut jo ja puskea. Sekin, mutta. Et jos meillä on finaalipöydän puble, niin se nyt tässä tuskin voi olla kyseessä, kun meillä on 9 pelaajaa pöydässä. Mutta se, buble voi ihan hyvin olla. Itse asiassa me voidaan katsoa, että löytyykö tämä, että onko tämä vaan iso peli. No tämä on 20 euron peli, että mä en tiedä, että se taitaa olla kuitenkin isoimmasta päästä sun pelejä. Mut. No olisiko tämä, onko tämä poker? Jotain tämä varmaan se, onko pokerstars.fr varmaan. Niin tämä ei ole nokautti. Näkisikö se sieltä otsikosta? Me pelaan niitä joka päivä, niitä nokautti, 20 nokautti, mutta siinä on 10. Niin kuin. Joo, siis nehän on 9+9+ jotain. Aa. Ja tämä on pelkästään tiedä. 19+1, eli tämä on mun mielestä ihan normaali peli. Joo, en kyllä tiedä jo mikä turnausto. Eiku, olisiko tämä niitä, eiku nythän mä muistan, tämä on se, mikä minuit. Minuit Express tai. Niin se, joo, se, tossa mä pääsin päästä rahoille, joo. Mutta se, että joku rahoille pääsyn ajattelu, niin sekin on taas näitä, että useimmiten tehdään vaan paljon enemmän rahaa, jos ei vaan mietitä sitä, että yritetään hinuttaa rahoille, vaan se, että yritetään vaan miettiä sitä, että miten me saadaan sitä omaa osuutta kasvatettua eniten. Ja joo. Kaleonilta erittäin hyvä pointti tässä kohtaa tämän 10-7 suitin kanssa, että minitys on luultavasti parempi kuin pusku. Ja mä oon ihan samaa mieltä. Et erittäin hyvä pointti Kaleonilta vielä lisäpointtina tähän. Et useimmiten me saadaan tämmöisellä pienemmän stäkin tilanteissa, me saadaan minityksellä, saadaan enemmän kippiosuutta kuin puskulla. Joo, R-raudella korpisoturi naureskeli mulle, kun se oli tehnyt mulle tommosen minityksen ja mä olin foldannut. Siis muistaakseni selitti, että sillä oli joku 2,5, jos mä oikein muistan. Joo, siis siinähän on se, että noissa minityksissä se, että se tuntuu tosi pahalta, kun sun hiiri menee, sen sä menet klikkaamaan siinä ja sit tulee tilanne, että sä huomaat, että ei hitto, vihulla jäi vaan joku 0,5 soblindia taakse. Oishan tää nyt pitänyt maksaa millä tahansa. Tämä oli kato siitä hyvä, että mä itse en ollut huomannut sitä. Tietysti sitten, kun se huomaatti, niin mä olin ollut vaan tyytyväisenä jatkanut peliäni. Mutta siis tämähän on pointti on se, että niitä minityksiä ei kannattaisi tehdä niin paljon, jos se ei vaan toimisi niin hyvin. Mm. Siinä on se, että se toimii niin hyvin ja tietyssä mielessä se on niin logiikan vastasta se, että kuinka hyvin se toimiikaan. Ja tässäkin nyt oikeastaan se, että sit kun me ollaan tämmöisessä 4 ison blindin tilanteessa, niin aika usein on tilanne se, että ja sitten on vielä sekin, että välillä vihut tekee sitä, erityisesti heikommat pelaajat tekee sitä, että ne maksaa 4 ison blindin stackillä minityksen. Ja sitten sulla on vielä toinen mahdollisuus saada vihu kippaamaan, että jos sä vielä lyöt sit loput keskelle flopilla, niin sit siitä tulee vielä toinen kohta, missä sulla on mahdollista saada kippiosuutta. Mites sitten jotkut ihan hyvätkin kädet, onko ne nyt kumminkin sit vai tehdäänkö niillä sama linja? Se vähän riippuu, että aika monesti, jos meillä on tämmöinen 4-5 iso blindi, niin silloin me halutaan useimmiten saada vihuja kippaamaan mahdollisimman paljon. Ja sekään ei ole ongelma, että sit kaikkein parhailla käsillä vaikka menetään vähän valueen, saadaan vihut kippaamaan enemmän, mutta sitten taas se, että toisaalta se, että jos vihu katsoo, että hei, tollahan on nutsit tuolla noin, niin sitten me voidaan saada sillä minityksellä vielä tulevassa enemmän kippejä. Ja MTT-peleissähän tämmöiset pelit, niin niillä ei ole niin paljon merkitystä, koska me todella harvoin nähdään samoja vihuja. Varsinkaan mitä isommat noi fieldit on. No. Ja no tossa on nyt vielä muutama tämmönen, että S-kutos oppi UTG:stä, kun meillä on 3 isoa blindia. Tässä voisi oikeastaan kysyä, että miksi tää on tärkeä käsi puskeen?
No seks tässä nyt on sama, että meillä tulee ne blindit kumminkin. Meillä tulee blindit kuitenkin, ja sitten selkeä meillä on blindissa, meillä on kolmasosa meidän stackista. Eli sitten kun käytännössä kun vihut puskee, niin me joudutaan koppaamaan kuitenkin, varsinkin myöhäisen position puskut joudutaan koppaamaan lähes millä tahansa kahdella kortilla. Niin se, että parempi se on kuitenkin laittaa se arpalippu sisään S6-sopparilla, joka on reippaasti keskivertokättä parempi. Joo. No. Toi taas haaskahtaa. Mä en tiedä, että mua jostain syystä, kun Joel H. laittaa linki, niin jostain syystä mua pelottaa avata se ihan tosi paljon. Sitä on... Että tässähän on taas näitä pointteja, että sitten taas tässä vihu on limpannut ja on ainoastaan 1,2 isoa blindia. Ja tästä tulee just se pointti, että missä saadaan lisää vielä, että flopilla vihut voi myös tehdä virheinä. Ja sitten on myöskin se, että sit miksei ihmiset tee näitä enempää. On se, että tämä tuntuu aivan todella paskilta siinä kohtaa, kun sä meet lähtee yrittää jotain tämmöistä, että minittää. Sitten sun tosiaan tulee kauhea kiire muissa pöydissä. Sitten sä meet kippaamaan se ite flopilla. Niin... Se pahanolon tunne on useimmiten paljon voimakkaampi kuin se, että vaikka se, että keskimäärisellä tekee rahaa, niin siinä voi kuitenkin löytyä aika reippaita fiiliksiä. Ja tämäkin on tilanne, missä todennäköisesti minitys on parempi kuin pusku S6-osalta. Ja jos on ongelmana se, että pelaa ihan liikaa pöytiä, niin tämä on myös varmaan hyvä paikka miettiä uudestaan, että kuinka montaa pöytää haluaakaan pelata. Joo, täytyy tässä valmennuksen jälkeen pitää pieni nopea setti muutamaan pöytään. Voin striimaillakin sen vielä sitten. Kautta ollaanko opittu mitään? Se on aina hyvä. Tämä on myös sellainen, mikä ei välttämättä ole itsestäänselvyys. Käytännössä, jos me ollaan antellisessa pelissä alle 10 isoa blindia syvänä, niin useimmiten tilanne on se, että me pystytään ihan mistä tahansa positiosta puskemaan kannattaa ihan mikä tahansa taskupari. Ne on, nämä puskut on helppoja, mutta sitten ne alkaa olekään, jos on joku, sanotaan, 10-15, joku 2-4-pari, niin niillä mä useasti nykyisin, jos on niin kuin vielä 90 max pöytä, niin 9 vissiin se nykyisin maksimi, niin tulee aika useasti myös foldattua. Ei ole yhtään huonompi veto etupositioista, mutta se, että jo keskipositioissa, kun meillä on 5-6 pelaajaa takana, niin vaikka olisi se 15 iso blindia, jos meillä on 5 pelaajaa takana, niin me pystytään taas käytännössä puskemaan myös 15 iso blindia syvänä kaikki taskuparit. Joo. No. Sieltä tuli Juulosprolta aika reipas kommentti ton osalta, että fuck balance, play poker. Et menee tähän, että ei me yleensä olla pöydissä hakemassa tyylipisteitä. Me ollaan pöydissä sitä varten, että me tykätään rahasta, niin silloin se, että ei me mietitä mitään, että mikä on tosi kaunista tai mikä on tosi GTOta, vaan me mietitään sitä, että millä me saadaan eniten rahaa tästä ja valitaan semmoinen linja sitten. Tämä kymppiparin, tästä mä en usko hetkeäkään, että tämä ei olisi mitään muuta kuin homma, joka on mennyt täysin ohitte. Joo, toi vissi, no itse asiassa kyllähän totakin voi miettiä, että onko toi aina pusku vai voiko toi minittää ja toi floppaa tosi huonosti kyllä välillä. Mutta... Tämän voi minreissä koolatakin, että se, että mitä useammin vihut flättää tän, niin sitä huonompi tää on pienenä reissuna. Kun toi on just UTG:ssä, niin mä mietin, että siellä saattaa useasti tulla niitä maksuja perästä, niin onko se vähän huono minittää sitten? Ja sieltä Kaurissa sanoo, että siis softas on ne 3 nappulaa ja mitään ei ole laitonta käyttää, paitsi venäläiset eri asia. Jep, sehän on, kun venäläiset pelaa välillä softalla, missä ei ole kippinappulaa, ja ranskalaiset taas tuntuu välillä pelaamaan softalla, missä ei ole korotusnappulaa. Niin se, että silloin itsellä, kun on ne kaikki 3 nappulaa käytössä, niin sieltä sitten löytyy reippaasti enemmän mahiksia hakea sitä edkeä.
Ja siellä Finn Nightmare comment välillä käy ohiveto, se on osa tätä. Jos ohivedoissa on se, että muistaakseni Kyberi on kommentoinut aika hyvin siitä, että niissäkin, että se on helpompi ajatella positiivisesti on se, että varsinkin se, että moni ottaa tosi isot tiltit siitä, jos tulee ohiveto ja heikompi pelaaja voittaa sen, kun eihän heikomman pelaajan ikinä kuuluisi voittaa. Niin sitten on taas se, että toisaalta sanotaan nyt vaikka jotain shakkiin on tosi ikävä aloittaa opetella pelaamaan. Kun jos sulla on tietyn verran parempi pelaaja, niin sä et käytännössä ikinä voita tietyn verran parempaa pelaajaa. Ja sitten taas pokerissa on se, että pienillä otejoukoilla sen viehätystä on osa siinä, että sulla on mahdollisuus voittaa vaikka kuinka hyvä pelaaja pienellä otejoukolla. Otejoukolla, että siinä on just tämä, että ja myöskin se, että useimmiten ne heikoimmat, ei ne kauaa pokeria pelaisi, jos ne ei ikinä voittaisi mitään. Että se, että siinä vaan annetaan niin kuin, vähän niin kuin S-ryhmä antaa bonusta kanta-asiakkaille, niin sama juttuhan tossa on, että annetaan vähän bonusta niille hyville asiakkaille välillä ja otetaan ne sitten korkojen kerran takaisin. Ja Kaleonilla just näe, että toi on vaan tilanteita, mistä tulee tosi paha olo. Että se olo on varmaan pahempi kuin se, mikä lopputulos onkaan. Ja tässä on nyt semmoista, että mikä on, että mistä me huomataan, että mitä on. Että nämä seuraavat on varmaan eniten semmosia, mitkä on niin kuin oikeita virheitä. Että nämä ei ole välttämättä sitä, että oltaisiin sitautissa. Mutta täällä on just käsi, kun rouva-jätkä suitti, rouva-kymppi oppi, jätkä-kasi oppi, jätkä-kymppi suitti, jätkä-ysi suitti. Eli käsiä, joiden kanssa yleensä pelaajat tekee paljon virheitä, et ei arvota niitä riittävän korkealle. Juulospro on käyttänyt sitten Starsin venäläistä softaa, et kippinappi ei oikeasti näkynyt. Oho. Harvoin löytää. Harvoin tulee niitä tilanteita, että Starsin softa ei toimisi. Mutta tämä on oikeastaan tämä, että nämä on pelkästään avaamattomia potteja, mistä löytyy tämän verran hupia. Ja tosiaan se, että jos sulla HRC-lisenssi on, niin suosittelen kyllä lämpimästi katsoa näitä avaamattomia potteja lävitte. No. Täältä löytyy tosiaan aika paljon semmoista, minkä just HRC:n kanssa on aika helppo korjata. Miten ne haettiin tonne? Sulla on PT4 käytössä. Joo. Eli lähdetään käytännössä se, että aina halutaan sit se, että MyReportsista valita joku hand-tyypin raportti. Joo, ja se multa taitaa ollakin. Joo, pitäisi olla, että yleensä mä suosittelen sitä, kun täältä on vaikea löytää merkattuja käsiä pidemmän ajan takaa kuin eiliseltä, jos ei tee tätä raporttia. Sitten me halutaan hakea käytännössä kädet, jotka on avaamattomia. Ja avaamattomat kädet on siinä mielessä hyviä hakee, että sieltä löytyy sit käsiä, joiden kanssa yleensä, jos sä pelaat avaamattomat kädet liian tiukasti, niin se on lähes aina virhe. Ja me päästään avaamattomat kädet hakemaan actions and opportunities, preflop opportunities, opportunity to open the pot. Elikkä tää on Hold'em managerista on unopened vaihtoehto, ja taas sitten poker trackerissa sama on tehty toisinpäin, eli opportunity to open the pot tarkoittaa, että potti on unopened, koska sulla on mahdollisuus avata se. No. Tallennetaan filtteri, odotellaan hetken aikaa, että nämä napsahtaa tähän. Sitten käytännössä se, että kontrollaa, valitaan kaikki kädet, hiire oikeeta. Sitten taas odotellaan se, että se kerkee valittamaan ne kaikki 5200 kättä. Ja sitten täällä on Export Hand Histories ja laitetaan se tuommoiseen tiedostoon. Jos on useamman eri saitin näitä pelejä saman alla, niin sitten se eksporttaa jokaisesta oman tiedostonsa. Joo. No. Ja sen voi sitten avata siellä. Sen voisi tavata, eli sitten ottaa täältä import from hand history files,
Ja tänne voi ottaa useamman käsihistorian kerralla. Eli se, että avaa kolme käsihistoriaa, menee ihan kevyesti. Ja tosiaan Quick Analyze on nopea. Ja tämä Unopen on se, että miksi mä yleensä suosin Unopendia, on se, että sun on tosi vaikea saada peliä solmuun sen Unopendin kanssa. Koska useimmiten avaamattomissa poteissa, niin melkein kaikilla on se ongelma, että avaamattomat potit pelataan ihan liian tiukasti. Ja sitten se, että kuitenkin vihut keskimäärin ottaa kiinni paljon harvemmin kuin mitä niiden pitäisi. Ja sitten taas käytännössä HRC:llä on myös tämä toinen puoli, että voidaan myös katsoa näitä käsiä, että missä on, että ei tehdä sitä rajausta. Mutta sitten on useimmiten se, että melkein kaikki näistä käsistä, missä on eniten sanottavaa, tulee olemaan silloin niitä maksukäsiä. Ja Kaleon saa käyttää härskisti hyväksi. Eli suosittelen kaikille meidän jäsenille. Siellä on viime vuoden Supernova Elite, eli Kaleon kattomassa käsihistoria-valmennuksessa meidän jäsenten käsihistorioita lävitte. Ja sanoin, että on aika todella hyvät mahdollisuudet saada siitä tämmöistä ilmasta katsantoa just sun peleihin. Koska tällä hetkellä tämä taitaa olla viimeisiä päiviä, että sinne voi laittaa käsihistoriaa. Onko siellä kaksi käsihistoriaa? Kyllä se taisi olla. No mä laitoin sinne, mutta se ei toiminut. Oli siellä ainakin kolme. Mut se, että ei tarvi paljon nähdä vaivaa siihen. Ja se, että sieltä on mahdollisuus se, että ammattilainen kuitenkin näkee käsihistoriasta aika nopeasti, että minkälaisia virheitä tehdään. Ja Kaleon on varsinkin post-loppispoteissa ja useimmiten siinä kohdassa, että sanotaan 5 ja 25 BB välillä, missä tehdään todella suuri osa turnauspokerin rahasta, niin sanoin, että Kaleon on yksi parhaimmista, eli siinä kohtaa on todella hyvä mahi soppii. Ja milloin se käsihistoriavalmennus olikaan? Ja Kaleon sanoi, että se oli torstaina. Joo, että erityisesti pätee MTT:n Chip EV:hen painottavassa pelissä toi, että vihut useimmiten koppaa liian vähän. Mun mielestä toi kyllä pätee ihan sittareissakin, että vaikka on ICM painottuvaa peliä, niin aika usein vihut koppaa liian vähän. Ja useimmiten tilanne on se, että ainakin randomi pelaajilla on se, että ne koppaa usein aika samantyyppistä rangea vähän joka positiosta, vähän joka position avauksia vastaan. Ja erityisesti silloin myöhäisestä positiosta on tilanne, että vihut koppaa aivan liian vähän. Aikaisesta positiosta tilanne voi olla myös toisinpäin, että vihut koppaa aivan liikaa. Ja Leubas sanoi, että voiko tuonne laittaa Reyn käsiä ollenkaan. Rey ei tarjoa käsihistorioita, eli kyllä Reyn käsiä voi laittaa, jos ne muistaa. Mutta se, että mitään tämmöistä quick analyzea ei voi tehdä. Että se on Reyn oma valinta, että he on ottanut semmoisen periaatteen, että Reyllä ei käsihistorioita anneta, että kaikki päätyisi samalle viivalle. Eikö joku asialle oikein innostunut ota jonkun pohjan, miten niitä muodostetaan ja sitä alkaa naputtelemaan niitä käsin? No siis se, että sehän onnistuu ihan, mutta se, että jos sä naputtelet käsin noita stäkkisyvyyksiä, niin silloinhan saat tehtyä sen aika nopeasti myös sen niin kuin ihan tuonne basic handiksi, ton käden. Ja se, että kyllähän noissa on se, että joku reiki, että sen on käytännön mahdoton kuitenkaan peittää niitä kokonaan, että eiköhän joku hyvin aktiivinen kaveri jossain vaiheessa ole tehnyt jonkun ruudunlukusoftankin, mut sit näitä, että ja monissahan paikoissa, jos on käsihistoriat, mikä ei muuten toimi, niin HRC tukee nykyään myös käsihistorioita, mitkä tulee ton Poker Tracker 4 tai Hold'em Manager 2 lävitte konvertoituna. Eli e-pokerin käsihistoriat ainakin toimii, jotka tulee konvertoituna nykyään. Et silloin vaan, kunhan Hold'em Resourcen laskimesta on käytössä uusin beta-versio. Et niiden viimeinen
stable-versio on 2014 helmikuusta. Ja ne on sen jälkeen julkaissut varmaan joku 12-13 beta-versioa. Eli tämä beta-versio on aivan todella paljon parempi kuin ei-beta-versio. Ja just tässä kuussa on tullut muun muassa mahdollisuus käydä MTT-käsiä lävitte, vaikka ei ole vielä finaalipöydässä. Kuten me viime kerralla katsottiinkin lävitte. Mun mielestä mä kokeilin just importtaa tuolle Kaleonille e-pokerilta, mutta tuli jossain XML-muodossa ja mä en saanut sieltä mitään järkevää sitten. Se riippuu siitä, että tulee käsihistoriaformatti. Jos tulee siinä e-pokerin normaalissa käsihistoriaformatissa, mun mielestä se toimii. Ja mun mielestä tässä toimii myös se, että jos copypastaa suoraan. Mun mielestä molemmat toimii näissä. Mutta voi olla, että jos Kaleonilla ei ole uusinta HRC:n beta-versioa käytössä, niin silloin voi olla ongelmia. Ja nimenomaan e-pokerin osalta mä oon huomannut, että useimmin toimii ne XML-kädet. Sitten taas ne kädet, mitkä on mennyt niin jo yhden importin lävitte, niin, ja ne niin tulee eri muodossa PT4 tai HEMistä, niin ne ei sitten mene niin softasta toiseen. Niin oliko sun ne kaikki, mä en ottanut niitä alkutäkejä ollenkaan, ja mä poistin sieltä jotain, mä otin vaan jotain niitä, sieltä keskeltä aloitin se, ja se voi olla, että onko se jotain semmoistakin sitten. Joo, siis jos sen XML-tiedoston, jos sen rikkoo, niin silloin HEMin tai PokerTrackerin parseri ei osaa sitä parsia. Joo. Elikkä silloin pitäisi katsoa, että se on semanttisesti ehjä dokumentti. Joo, no täytyy katsoa, jos ei sinne tarpeeksi käsiä, niin, tai jos tulee tarpeeksi käsiä, niin en mä sitten turhaan ala katselemaan niitä. Et, siis sekin, että sen pitäisi toimia kuitenkin, jos sä otat, niin kuin, otat täältä ja sit otat vaikka tämmöisen pätkän ja export hand histories. Niin sen pitäisi toimia myös e-pokerin käsihistorian muodosta. Et sen pitäisi muodostaa silloin uusi dokumentti, joka on ehjä dokumentti, minkä pystyy importtamaan toisessa päässä. Joo, mä otin sen ohjeen mukaan sieltä. Se on sinne, minne mä oon ne hand historyt tallentanut sen, kun on kertaalle ajettu läpi, niin sieltä yritin ottaa. Mutta koita exportata tuolta, niin joo. Se on useimmiten aika. Varsinkin jos nyt on se tilanne vielä, että me ei tänään ehditä käymään noita käsiä lävitte, missä on post-loppitilanteita, niin. Tosin mä en kyllä itse kerkeä sitä valmennusta katsoa, kun ensimmäisen varmaan puoli tuntia tunne, kun pitää lähteä kentälle, mutta kyllä mä sinne voin jo laittaa. Se kannattaa kans sanoa siihen, että yleensä ainakin noihin arpajaiskohtiin itse on pitänyt sitä, että pitää kommentoida chattiin siinä kohtaa, kun aloittaa sitä seuraavaa, ettei sitten me hukkaa. Vähän hukkaamme siinä mielessä, että kyllähän ne sitten näkee jälkeenpäinkin, mutta sitten saamaan paljon enemmän irti, jos on samaan aikaan livenä. Joo. Että on kuulemassa ja pääsee kysymään. Sehän on vähän niin kuin taikatempuissa, että jos taikuri on vieressä, niin se on paljon kivempaa kuin katsoa telkkarista samoja taikatempuja. Siellä meidän tuolla Twitchin chatissa Finnightmarella on ollut hyvä runi päällänsä ja kassa on noussut kivasti. Se on aina kiva kuulla. Kiva kuulla, että menestystä tulee. Katsotaan täältä jo muutama tämmöinen käsi, mitkä on muualta. Tämä on aika rankan näköinen käsi. Kun me katsotaan, että on SB on puskenut, meillä on vielä isompi stäkki tässä kohtaa. Niin meillä on kurkokymppi oppari kätenä. Ja tässä on tosiaan antet mukana pelissä. Joo. Ja 10 isoa blindia syvänä, jos me ollaan itse reguja, ja meillä on ajatus, että vihu isossa blindissa ei ymmärrä tilannetta ihan täysin, niin mehän voidaan pelata lähestulkoon 100% käsistä. Mutta tämmöisen kurkokymppioppin kanssa, mä nyt kysyn sulta tämmöisen arvion, että miten kapealla rangella vihun pitäisi pelata, että kurkokymppi oppi kannattaisi kipata SB-puskuun, 10 ison blindin puskuun. Näinkö se aika tiukkaa pitäisi? Et ei mitään haju. 10-15%. Mä luulen, että se on vähän liian tiukka, mutta mä olisin ihmeissäni, jos se on kauheasti yli 25 pinnan. Ja 25 pinnaa on semmoinen, että jos vihu ei 25 pinnaa reissaa 10 isoblindisena SP:stä, niin
se on kyllä sitten semmoinen life-nippi, että ei oikeastaan mitään. 25 pinnaa kuitenkin sisältää kaikki S, kaikki taskuparit, käytännön kaikki Broadwayt. Ja tässä nähdään, että jos me ajatellaan, että ollaan pelaaja, joka koppaa riittävän hyvin, ja meillä on Regu vastassa, joka nyt puskee vähintään 65 pinnaa, todennäköisemmin Regu puskee tässä 80 ja 100 pinnan välillä, niin tämän pitäisi olla vähintään range, mitä me otetaan osaavaa vihua vastaan kiinni. Mikä on aika raan laaja range. No joo, vähän toi akka kakkonen. Akka kakkos suitti. Joo, ja akka vitos. Jätkä vitos suitti pitäisi jänskättää. No joo, sekin. Mut jos me katsotaan tästä, että katsotaan taas tämmönen nopea, että katsomme kurko kymppioppari, kurko kasioppari, kurko kymppisuittari, kurko kasisuittari. Et mitä me tämmöisellä käsillä, että minkälaisia rangeja me tarvittais vihulta vastaan? Nyt sit tuli kyllä semmonen sateenkaari, että ei mitään rajaa. Eli kurkokymppisuitilla me oltais siinä, jos me olis kurkokymppisuitti, eikö itsestään kurkorouva oppi, niin silloin me oltais siinä noin 17% tienoilla. Jos mä sanoin sitä, että niin kun meillä on vaikea olla niin life-nippi, että joka ei avaisi edes 25 pinnaa tässä. Eli me nähdään, että jos 25 pinnaa tosi life-nitti on, niin kurkokymppisuitti ja kurkorouva oppi on selkeitä koppeja. Sitten lisäksi siellä on niin jätkäkymppisuitti ja toi näyttää rouvakymppisuitti, niin ne on hyvin vähän tappiollisia pelejä 25 pinnan rangeen vasta. Niin mä nyt vielä tässä näin sitä selkeytän, että siis tässä on tarkoitus, että meidän ei tarvitse olla edellä. Käytännössä meidän, tai tässä jos me katsotaan näitä rangeja, niin meidän täytyy olla vähän edellä vihua. Mutta jos me mietitään jotain jätkäkymppioppiakin, niin se on just tuota 45 pinnan rangea vastaan. Niin se on joko se, että me ollaan ihan pikkasen perässä. Että se, että jos me mietitään, niin tässähän on hyvin puhdas tämmöinen pot odds tilanne. Eli meidän ei tarvitse olla edellä, mutta se, että meidän tarvitse olla riittävän vähän perässä. Joo. Et senhän nyt näkee tuolta, että meidän ei tarvitse olla edellä siinä, että kakkospari on kannattava koppi. Koska käytännössä kakkosparilla me ei olla edes täysin randomirangeja edellä. Mutta me ei myöskään olla oikeastaan mitään rangeja pahasti perässä. Joo, kun olisi ainakin mulla tulee olevan, huomaa itsessä, että miettii eka, että en mä nyt oikein mitään edellä. No siis tässähän me nähdään, että me otetaan kapeampi range kiinni kuin mitä vihu puskee. Ja joo, se puskijallahan yleensä on aika iso etu näissä kohdissa, mutta se, että tämä on just se, että pitää miettiä se, että miten iso range vihu voi puskea. Ja erityisesti kun antet mukana, niin se range on aika reipas, mitä osaava vihu voi puskea. Joo. Ja se, että jos me nyt mietitään sitä, että tosiaan kukaan tuskin reissaa alle 25 pinnaa ja randomipelaajallekin mä sanoisin, että tässä kohtaa 40 pinnan pelaaminen ei ole mitenkään ihme. Ja se, että 40 pinnaa, niin käytännössä kurkokasioppi, rouvakymppioppi tulisi just kannattaviksi, mutta se, että silloin tämä kurkokymppioppi olisi jo 40 pinnan rangea vastaan 1,75 pinnaa positiivinen. Että tämä ampasee aika nopeasti, ampasee taivaisiin. Taivaisin tämä kurkokymppioppin käyrä. Eli mitä enemmän tulee käsiä mukaan, mitä kurko tai kymppi dominoi, niin sitä kovempaa tämä lähtee pohjoiseen tämä kurkokymppioppin linja. Ja tämä on myös käsi, että tämä tapahtuu niin usein, että nämä on sitä varten tärkeitä. No. Ja sieltä tulee jo muistutusta tästä lakisääteisestä tauosta, että eiköhän me lähdetä ottaan seuraava tauko. Onko sulla jotain sanottavaa näille meidän veijareille, jotka taukoa vaatii? Eipä tässä kummempaa. Tupakan mittainen tauko. Tupakan mittainen tauko, eli 5 minuutin päästä takaisin. Joo. No.